Joo. Katsotaanpa tuota harjalaatikkoa. Vähän. Tämmönen keräävä alakupään tuotantoa. Tämmösiä enää ole tehtykään pitkään aikaan tuota. Niin. Tämä on tämmönen manuaali narulaukaisu ja Tän vähän kehittää tässä. Niin. Mennä sinun ensimmäisenä vähän suunnitella, että jos sais tämä laatikon saranoitua täältä ylhäältä, niin kuin UM-isakin, ja tuota, katella siihen sitten joku hydraulisylinteri ja. Hän taas toki ostottaa 6/2 lisää tuonne sitten tälle, että sitä pystyy käyttää, mutta tuota tai sitten mun pitää saada se lisälähtö asennettua tuonne koneeseen, mutta tuota niin tässä on vähän tämmöset nyssyttämät nämä rattaat tälleen näin ja tämmöset näin, niin tuota ainakin nuo vois olla ihan toimivat nuo säätöruuvit tuota, mutta isommat pyörät pitää jäädä kun rakentaa tähän tuota. Tuosta saa hyvin mihin sattuu, niin tuota pitää ottaa tuota ees tämä laukeskaan. Laukesi. Ottaa ja pärähyttää nuo kummit tuosta pois. Sitten se täytyy tehdä. Näille letkuille täytyy tehdä tähän teline. No siis hitsata joku rauta ja kauemmas. Kun on ihan päreen, kun on tuossa tuolla välissä sitten. Varsinkin kun se on ollut tämmönen malli, että se pitää kääntää pystyy, että se lopsahtaa kiinni. Tää on huulikumion loppu ja minä vähän kattelin, että varmaan käyttää nuo harjat pois, niin tuota syy. Oli kai semmonen, että näihin sai näihin harjoihin aikanaan tuota tämmösen keräyslaatikko. Tää on ollut avo, vähän tämmönen avoharja tyylinen ratkaisu alun alkaen. Se pitkä meni sinne, mutta nyt on uusi. Se oli kätevämpi, kun sen saisi tuohon. Tuohon silleen sitten tuon. Tai kopista vai. Se on oikein tuon alusysteemi. Ja on lähtenyt koko. Lähtikin koko tuori auta mukaan. Samapa se siinä. Näin! Oho. Tuommoinen lisää osa.
Mielenkiintoista. Se on tuota vähän reilu oloinen mun mielestä tuo, ehkä tuo rako, en tiiä. Miten se näissä kuuluu olla tuota? Miten se näissä kuuluu olla sitten tuo? Mutta, en tiedä pitääkö se rakentaa sitten joku säätö, että se tuota laatikkoa saa lähemmäs vai kuinka? Vai kuinka? Tää on silleen, kun se on kuitenkin kapia, niin tähän aika hyvin saa kyllä saranan tehtyä tuota. Saranan tehtyä, niin tuota. Ja sitten tähän laatikon keskelle teki sen niin kuuden masakin, on se yksi tukipyörä vain tuossa keskellä. Pitääkö noita hieman tukipyörät sitten vähän siirtää tuota takemas, että saa sinne kunnon rattaat. Mutta joo, täytyypä mallata tuohon saranaa ennen kuin tosiaan tuota niin. Nyt tekeepi sitten tuota sen kummallisempia purkutöitä tuota niin. Joo, mäpä pallaan sitten kun on jotakin oikein visioita. Niin, nyt mulla on visio. Mä tuossa plasmalla perähytin tuommoisen kolosen tuohon ja minä otan seuraavaksi ja minkähän mä sojotan. Hetkinen. Niin, seuraavaksi tämä tulee tähän näin. Samanlainen toiselle puolelle. Ja sitten minä porraan tuonne sitten porataan reikä tuota niin, kohistusreikä tappia varten. Niin. Tää tänne varmaan tehdä tänne holokin pätkä tänne sisälle, mihin saa sitten joku vaikka 20 tappikin riittää, mä uskoisin. Tää ja tuo alkuperäinenkään paljon olla sen kummempi. Tää mitata se vielä. Mitata se juttu, mutta semmoista visiointia sä nyt. Jääpä heppaa noita vähän kiinni ja katsotaan miten se siitä lähtee. Joo. Otetaanpa tämä etuhäkkyrä nyt tästä pois. Onkin semmonen tulivartio alkaa tässä ja kahta, ettei mikään kyde ja palaa muu kuin puu pesänsä ja sitten tuota niin lähtee tuonne kävähtelleen, mutta tässä kun ootellaan, niin puretaan tämä nyt sitten. Otetaanpa nuo ens hellit johon niin muualle kokoontumaan. Tähän olla ens helleilläkin touhua ihan pois ties. Mukava kun se ihan on niin. Minusta niin hirviä äkäinen kuin tuo se hitaatsikin. Kyllä tuollakin tuntuu ranteet menevän nurin.
tuollakin, vaikka et ehkä niin ihan julma ole. Julma ole, kun se tuota iso uusitaatsi, mutta se jäisi nyt siihen jotenkin tuota olemaan, saa nähdä nyt sitten. Miten se nyt sitten tulee tässä toimii, mutta. Ja se auta kun kokeilla ja visioida ja purkaa sätökset, jos ne meni ihan päin sitä itseänsä. Äsken mulla vielä oli 19 mun lista. Tuonnehan se on vaientanut. Vaientanut oli tuonne. Taas silleen, ettei siitä tulisi kovin rotaan loukkua. Kokeilla miten se siitä. Se on kun tuo meni tuonne. Täällä olisi vielä, eikä täälläkään ei ole enää ketään. Se rauta olisi siitä sitten. Joo. Mehän tätä pystyy vähän periaatteessa pelaamaankin näin, kun se kääntys. Tämä voi olla ihan hyvä. Toiminen näin. Tuo vähän tuo. Tää olla tuo mun harjat loppu. Ja vähän harja väliinkin. Nyt se olisi niinku oikeammin. Joo, nyt se voisi toi. Tuo siellä on muuten lunta vai jäätä vai sulamisvettä vai? Onko se sulamisvettä tuo? Nää taitaa harjat vähän loppupuolen olla ehtoopuolen harjaksi. Vähän menee kovin kummosta. Harjat tarvitaan sylinteriä. Näin, kun sen saa kippaan, niin ai että. Minun on M12 pultti vain tuolla. Vähän on mennyt ne kulunut kumit loppuun. Vähän menti jo tänne, sanotaanko, pääoman puolelle. On siinä nyt vielä, saa kumin pultit kiinni, mutta
Täältä löytyy ketju. Onpa juluma ketju. Hyvä poika. Mä en ihan arvannut, että tänne... Tämä on kyllä näytettävä. Tämä on niin juluma ketju, että... Ei kai tämmöseen härveliin nyt hyvän tähän tämmösiä, jos tämä on ikuupäiväsi. Mä oon kyllä nyt ollut... Ahtokaa nyt, minkälainen ketju. Ja kun meinasin, että mä olisin nuo harjakset pujottanut tästä alas, niin... Harjakset pujottanut alas. Niin, onpa tuota. Miten tämä purkaa? Oho. Pultti. Tippu. Tää on kyllä järi. Tämmöseen vispilään ja... No, ei siinä. Sehän kun se on rasvattu, niin... tai öljytty, niin sehän kestää tuo. Kun nimittäin isoon pyöräkonneenkaan harjalaatikossa ei maha olla ihan nuijärjää tuota. Jos mä en nyt oikein muista. Mä löysin tuo. Hammasrattaan lukitus näin ens alakuun heti, kun on vielä tämä ketju, niin tuo hydraulimoottori siinä sitten jarruna, että... Mitäs täältä löytyy? On hankala, kun ei oikein voi näyttää, kun... Tuota niin... Kiilahaa sieltä löytyy ja... Kai siinä muuta lukitusta on. Muuta lukitusta on. Mulla oli semmoinen hieno säätö härveti. Lähtisikö se minne? Kauhia. Ei kyllä, onko se? On varmaan tuossa itse hammasrattaan tuo, että se ei ole irto. Terävä on kyllä tuo reuna, niin kuin se olisi. Se olisi, mutta ei kai se ole. Sehän voi olla vaikka lujaansa. Tuota pitää nuo. Löysätä tuo moottoria. Ota tuo ketju pois. On tuo, tämä laatikon paikka on nyt tässä määrätty muilla saranoilla, niin sinne ei ole niin hätää. Mä mielellään ottaisin pois nuo harjakset tuolta, niin tää ensinnäkin kasata se tuo pinkka vähintään uudestaan, että se on tuo. Se olisi tuo puoli.
se välikappale täällä päässä oikein, että se ei ota tuonne tuon laatikkopurreen kiinni. Aivan niin uudestaan, että ei kannata keksiä tätä laitetta, että siinä olisi niin kuin mä vähän meinasin, mutta ei nyt ihan niin paljon ruveta keksiä, niin tästähän se kauhamalli, mutta me nyt siitä kauhamallia ruveta tekemään. Tää voi tehdä sitä semmonen, että sen saa kohtuudella tämä laatikon sivuun, niin voi sitten tuolla mahdollisesti tuolla nurmialueella sitten vain työnnellä johonkin laitaa näitä lehtiä tai semmosia, että tarvitse kerätä sitten. Tämä masterlinkki ottaa pois. Tämäkin on muuten hetkinen, ei kun tää on oikein päin. Elikkä muistina nyt sitten, että mä pitää mennä niinku mä pyörin alhaalta niinku tuonne päin. Pitää olla tuo pyöriä pää tuonne alaspäin. Ei tänne ylämäkeen vaan tuonne. Nimenomaan tuonne alaspäin, niin sitten se pysyy tämä homma oikein. Nui otettiin siitä lenkki pois. Nui tämä näin. Kiila on vähän niin kuin se olisi mennyt ne jotenkin hirttävynyt tuonne sinne. Nyt se ei tästä aikua ulos. Vedin. Udo ulos vedin siihen ja kiskasta se pois. Oho, oho. Ja se rupes pörkyytteen. Puita piti panna pesään. Varsinkin muistas. Näin kun on täällä paikan päällä vähän enemmän, niin pitää kannattaa lämmittää välillä tuolla puullakin. Että mä en osais tämän saa. Tämä on kyllä semmonen kirosana tämä. Mä oon kertakaikkisen rimpulakin. Jos se on lujaassa, niin se ei kyllä tällä lähe. Tämä on kyllä niin pahainen laite, että noi, ainakaan jos täällä on. Täällä kyllä näy lukituksia. Vähän epäilen nyt, että tämä vetäjän keksintö on niin pahane, että on niin pahain. Ei mahalle. Lähteä. Ei mahaan lähteä. Mitä 19 on? Kuka se? Ei oo mennä kun se vitu pilalle tuo lukkoruvireikä. Tämmösiä. Kyllä semmosia leluja tämmöset.
Semmosia leffoja mulle. On kyllä omituinen tämä. Omituinen nyt tämä on. On kyllä se justiin vielä voi siihen lähteä. Kun oikein tuuri käy. Aikanaan lopettaa. Kiertää, niin se ei ainakaan mankeloi tuolta ruuvireikkää. Pultin paikka. Sehän olisi jo siihen kahtelis hylsyn ja tai sen tuohon väliin se vähän ohjaisi tuota, että se ei lähde. Niin herkästi tuota karkuun. Kun siinä on tuo pultin kanta, niin se on vielä herkempi vaeltaan tuo. Yksi maailman onnettomimmista värkeistä. Ulosvetäjä Irvi kuva. Ihan varma, että se ei tuossa tule pysyä. Tuonin väliin. Mä yhtään sen kun. Kaikkia sitä myydäänkin. Lämpöhän se auttaisi, mutta kun mä en nyt ainakaan vihti. Tästä jatkaa huomenna. Voi olla, että jos on jostain syystä rykkässyt tuon kiilan tuonne mutkille. Se ei välttämättä ole kovin suosiollinen lähtee. Joo. Ja kai se on sama kuin. Luovuttaa tältä iltaa ja laskee tuolla. Palataanpa huomioon.